Arki ja päivittäiset rutiinit. Arki, Arki. arki. Arkeni on yleensä kiireistä. Arkeni on yleensä kiireistä. Viikonlopuna lepään, koska arki on raskasta. Viikonloppuna lepään, koska arki on raskasta. Liikunta auttaa minua jaksamaan arjessa. Liikunta auttaa minua jaksamaan arjessa. Herätä, Herätä. herätä. Herään joka aamu kello 7. Herään joka aamu kello 7. Tänään heräsin liian myöhään. Tänään heräsin liian myöhään. Minun täytyy herätä aikaisin huomenna. Minun täytyy herätä aikaisin huomenna. Nousta, Nousta. nousta. Nousen sängystä heti, kun herään. Nousen sängystä heti kun herään. Hän nousi tuolilta ja avasi oven. Hän nousi tuolilta ja avasi oven. Nousen bussiin keskustassa. Nousen bussiin keskustassa. Pukeutua, Pukeutua. pukeutua. Pukeudun nopeasti ennen aamupalaa. Pukeudun nopeasti ennen aamupalaa. Talvella pitää pukeutua lämpimästi. Talvella pitää pukeutua lämpimästi. Lapsi osaa jo pukeutua itse. Lapsi osaa jo pukeutua itse. Aamupala, Aamupala. aamupala. Syön aamupalan joka päivä. Syön aamupalan joka päivä. Aamupalaksi syön leipää ja jogurttia. Aamupalaksi syön leipää ja jogurttia. Hyvä aamupala antaa energiaa päivään. Hyvä aamupala antaa energiaa päivään. Lähteä, Lähteä. lähteä. Lähden töihin 7:30. Lähden töihin 7:30. Bussi lähtee 5 minuutin kuluttua. Bussi lähtee 5 minuutin kuluttua. Me lähdimme eilen mökille. Me lähdimme eilen mökille. Työmatka, Työmatka. työmatka. Työmatkani kestää noin puoli tuntia. Työmatkani kestää noin puoli tuntia. Kuljen työmatkan yleensä bussilla. Kuljen työmatkan yleensä bussilla. Pitkä työmatka voi olla väsyttävä. Pitkä työmatka voi olla väsyttävä. Aloittaa, Aloittaa. aloittaa. Aloitan työpäivän kello 8. Aloitan työpäivän kello 8. Aloitamme kokouksen kello 10. Aloitamme kokouksen kello 10. Haluan aloittaa uuden harrastuksen. Haluan aloittaa uuden harrastuksen.
Tauko. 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 Pidän lyhyen tauon aamupäivällä. Pidän lyhyen tauon aamupäivällä. Ruokatauko alkaa kello 11. Ruokatauko alkaa kello 11. Pitkän työpäivän jälkeen tarvitsen tauon. Pitkän työpäivän jälkeen tarvitsen tauon. Palata. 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 Palaan kotiin iltapäivällä. Palaan kotiin iltapäivällä. Hän palasi töihin loman jälkeen. Hän palasi töihin loman jälkeen. Milloin palatte Suomeen? Milloin palaatte Suomeen? Päivällinen. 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 Syömme päivällisen yhdessä. Syömme päivällisen yhdessä. Valmistan päivällistä kello 5. Valmistan päivällistä kello 5. Päivälliseksi meillä on kalaa ja perunoita. Päivälliseksi meillä on kalaa ja perunoita. Kotityö. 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 Teen kotitöitä päivällisen jälkeen. Teen kotitöitä päivällisen jälkeen. Imurointi ja siivous ovat tavallisia kotitöitä. Imurointi ja siivous ovat tavallisia kotitöitä. Me jaamme kotityöt perheessä. Me jaamme kotityöt perheessä. Levätä. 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 Lepään hetken sohvalla. Lepään hetken sohvalla. Sairaana pitää levätä tarpeeksi. Sairaana pitää levätä tarpeeksi. Viikonloppuna haluan levätä kotona. Viikonloppuna haluan levätä kotona. Valmistella. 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 Valmistelen seuraavan päivän tavarat illalla. Valmistelen seuraavan päivän tavarat illalla. Opettaja valmistelee huomista tuntia. Opettaja valmistelee huomista tuntia. Me valmistelemme juhlia yhdessä. Me valmistelemme juhlia yhdessä. Nukkua. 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 Yritän nukkua vähintään 7 tuntia. Yritän nukkua vähintään 7 tuntia. Lapsi nukkuu jo omassa huoneessaan. Lapsi nukkuu jo omassa huoneessaan. En nukkunut hyvin viime yönä. En nukkunut hyvin viime yönä. Koti ja asuminen. Koti. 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 Minun kotini on rauhallinen. Minun kotini on rauhallinen. Tulen kotiin yleensä 5. Tulen kotiin yleensä 5. Vietämme viikonlopun kotona. Vietämme viikonloppuna kotona. Asunto.
Asunto. Asunto. Asun pienessä asunnossa. Asun pienessä asunnossa. Etsimme uutta asuntoa keskustasta. Etsimme uutta asuntoa keskustasta. Asunnossa on 2 huonetta ja keittiö. Asunnossa on 2 huonetta ja keittiö. Huone. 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 Tässä huoneessa on iso ikkuna. Tässä huoneessa on iso ikkuna. Siivoan huoneeni joka lauantai. Siivoan huoneeni joka lauantai. Lapsella on oma huone. Lapsella on oma huone. Olohuone. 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 Katsomme televisiota olohuoneessa. Katsomme televisiota olohuoneessa. Olohuoneessa on sohva ja pieni pöytä. Olohuoneessa on sohva ja pieni pöytä. Vieraat istuvat olohuoneessa. Vieraat istuvat olohuoneessa. Makuuhuone. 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 Makuuhuone on toisessa kerroksessa. Makuuhuone on toisessa kerroksessa. Makuuhuoneessa on suuri sänky. Makuuhuoneessa on suuri sänky. Menen makuuhuoneeseen nukkumaan. Menen makuuhuoneeseen nukkumaan. Keittiö. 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 Keittiössä tuoksuu hyvältä, koska äiti tekee ruokaa. Keittiössä tuoksuu hyvältä, koska äiti tekee ruokaa. Teen aamupalaa keittiössä. Teen aamupalaa keittiössä. Keittiön pöydällä on hedelmiä. Keittiön pöydällä on hedelmiä. Kylpyhuone. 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 Kylpyhuone on pieni, mutta siisti. Kylpyhuone on pieni, mutta siisti. Käyn suihkussa kylpyhuoneessa. Käyn suihkussa kylpyhuoneessa. Kylpyhuoneessa on suihku ja pesuvate. Kylpyhuoneessa on suihku ja pesuvone. Avain. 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 Missä minun avaimeni ovat? Missä minun avaimeni ovat? Unohdin avaimen kotiin. Unohdin avaimen kotiin. Laitan avaimet aina tähän laatikkoon. Laitan avaimet aina tähän laatikkoon. Vuokra. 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 Vuokra maksetaan kuukauden alussa. Vuokra maksetaan kuukauden alussa. Meidän vuokramme on 800 € kuukaudessa.
Meidän vuokramme on 800 euroa kuukaudessa. Vuokra sisältää veden, mutta ei sähköä. Vuokra sisältää veden, mutta ei sähköä. Vuokralainen. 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 Vuokralainen muuttaa pois ensi viikolla. Vuokralainen muuttaa pois ensi viikolla. Vuokralainen maksaa vuokran ajoissa. Vuokralainen maksaa vuokran ajoissa. Talossa asuu 3 vuokralaista. Talossa asuu 3 vuokralaista. Siivous. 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 Teen siivouksen lauantaina. Teen siivouksen lauantaina. Siivous kestää noin 2 tuntia. Siivous kestää noin 2 tuntia. Siivous on helpompaa, kun kaikki auttavat. Siivous on helpompaa, kun kaikki auttavat. Pestä. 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 Pesen astiat illalla. Pesen astiat illalla. Hän pesee pyykkiä 2 kertaa viikossa. Hän pesee pyykkiä 2 kertaa viikossa. Muista pestä kädet ennen ruokailua. Muista pestä kädet ennen ruokailua. Imuroida. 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 Imuroin olohuoneen joka viikko. Imuroin olohuoneen joka viikko. Voitko imuroida maton? Voitko imuroida maton? Hän imuroi makuuhuoneen aamulla. Hän imuroi makuuhuoneen aamulla. Järjestää. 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 Järjestän vaatteet kaappiin. Järjestän vaatteet kaappiin. Hän järjestää kirjat hyllylle. Hän järjestää kirjat hyllylle. Minun täytyy järjestää työpöytäni. Minun täytyy järjestää työpöytäni. Kodinkone. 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 Pesukone on tärkeä kodinkone. Pesukone on tärkeä kodinkone. Ostimme uuden kodinkoneen keittiöön. Ostimme uuden kodinkoneen keittiöön. Tässä kaupassa myydään monia kodinkoneita. Tässä kaupassa myydään monia kodinkoneita. Ruokakaupassa. Kauppa. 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 Käyn kaupassa joka toinen päivä. Käyn kaupassa joka toinen päivä. Kauppa sulkeutuu illalla 9. Kauppa sulkeutuu illalla 9. Menemme kauppaan ostamaan ruokaa. Menemme kauppaan ostamaan ruokaa. Ostos. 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 Tämä paita oli hyvä ostos. Tämä paita oli hyvä ostos. Laitan ostokset kassiin. Laitan ostokset kassiin. Näytän ostokseni ystävälleni. Näytän ostokseni ystävälleni. Ostoslista. Ostoslista. Ostoslista.
Kirjoitan ostoslistan ennen kauppaan lähtöä. Kirjoitan ostoslistan ennen kauppaan lähtöä. Ostoslistalla on maitoa, leipää ja juustoa. Ostoslistalla on maitoa, leipää ja juustoa. Unohdin ostoslistan kotiin. Unohdin ostoslistan kotiin. Ostoskori. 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 Ota ostoskori sisäänkäynniltä. Ota ostoskori sisäänkäynniltä. Ostoskori on täynnä ruokaa. Ostoskori on täynnä ruokaa. Laitan hedelmät ostoskoriin. Laitan hedelmät ostoskoriin. Hylly. Hyyly. Hylly. Maito on toisella hyllyllä. Maito on toisella hyllyllä. Tällä hyllyllä on kahvia ja teetä. Tällä hyllyllä on kahvia ja teetä. Myyjä laittaa tuotteet hyllylle. Myyjä laittaa tuotteet hyllylle. Hinta. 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 Tämän juuston hinta on 5 euroa. Tämän juuston hinta on 5 euroa. En löydä tuotteen hintaa. En löydä tuotteen hintaa. Hinta on liian korkea minulle. Hinta on liian korkea minulle. Alennus. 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 Tänään kahvi on alennuksessa. Tänään kahvi on alennuksessa. Tästä takista saa 20% alennuksen. Tästä takista saa 20% alennuksen. Alennus on voimassa vain tänään. Alennus on voimassa vain tänään. Kuitti. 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 Muista ottaa kuitti mukaan. Muista ottaa kuitti mukaan. Tarvitsen kuitin tuotteen vaihtamista varten. Tarvitsen kuitin tuotteen vaihtamista varten. Laitan kuitin lompakkoon. Laitan kuitin lomakkoon. Maksaa. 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 Maksan kortilla. Maksan kortilla. Tämä leipä maksaa 3 euroa. Tämä leipä maksaa 3 euroa. Missä voin maksaa ostokset? Missä voin maksaa ostokset? Käteinen. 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 Minulla ei ole käteistä mukana. Minulla ei ole käteistä mukana. Voinko maksaa käteisellä? Voinko maksaa käteisellä? Nostan käteistä pankkiautomaatista. Nostan käteistä pankkiautomaatista. Pankkikortti. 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 Voinko maksaa pankkikortilla? Voinko maksaa pankkikortilla? Pankkikorttini on lompakossa. Pankkikorttini on lompakossa. Laitan pankkikortin maksupäätteeseen. Laitan pankkikortin maksupäätteeseen. Asiakas. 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 Asiakkaita on paljon iltapäivällä.
Asiakkaita on paljon iltapäivällä. Asiakas kysyy myyjältä apua. Asiakas kysyy myyjältä apua. Seuraava asiakas voi tulla kassalle. Seuraava asiakas voi tulla kassalle. Myyjä. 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 Myyjä auttaa minua löytämään tuotteen. Myyjä auttaa minua löytämään tuotteen. Kysyn myyjältä, missä maito on. Kysyn myyjältä, missä maito on. Myyjä työskentelee kassalla. Myyjä työskentelee kassalla. Tarjous. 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 Tämä tarjous on voimassa viikon. Tämä tarjous on voimassa viikon. Kaupassa on paljon hyviä tarjouksia. Kaupassa on paljon hyviä tarjouksia. Ostin kahvia, koska se oli tarjouksessa. Ostin kahvia, koska se oli tarjouksessa. Maksuton. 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 Muovikassi ei ole maksuton. Muovikassi ei ole maksuton. Kotiinkuljetus on maksuton yli 50 euron ostoksille. Kotiinkuljetus on maksuton yli 50 euron ostoksille. Lapset pääsevät tapahtumaan maksutta. Lapset pääsevät tapahtumaan maksutta. Ravintolassa. Ravintola. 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 Käymme ravintolassa lauantaina. Käymme ravintolassa lauantaina. Tämä ravintola tarjoaa suomalaista ruokaa. Tämä ravintola tarjoaa suomalaista ruokaa. Ravintola sulkeutuu illalla 10. Ravintola sulkeutuu illalla 10. Kahvila. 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 Tuo kahvila on hyvin suosittu. Tuo kahvila on hyvin suosittu. Juomme kahvia pienessä kahvilassa. Juomme kahvia pienessä kahvilassa. Kahvila avautuu aamulla 7. Kahvila avautuu aamulla 7. Ruokalista. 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 Voinko nähdä ruokalistan? Voinko nähdä ruokalistan? Ruokalistalla on monta kasvisruokaa. Ruokalistalla on monta kasvisruokaa. Tarjoilija tuo meille ruokalistat. Tarjoilija tuo meille ruokalistat. Annos. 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 Tämä annos näyttää herkulliselta. Tämä annos näyttää herkulliselta. Annos on liian suuri minulle. Annos on liian suuri minulle. Tilasin kana-annoksen ja salaatin. Tilasin kana-annoksen ja salaatin. Juoma. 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 Haluatko jotain juomaa? Haluatko jotain juomaa? Kylmä juoma maistuu hyvältä kesällä.
Kylmä juoma maistuu hyvältä kesällä. Juomat eivät kuulu annoksen hintaan. Juomat eivät kuulu annoksen hintaan. Vesi. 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 Juon aina vettä ruoan kanssa. Juon aina vettä ruoan kanssa. Saisinko lasin vettä, kiitos? Saisinko lasin vettä, kiitos? Pöydällä on pullo kylmää vettä. Pöydällä on pullo kylmää vettä. Tilata. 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 Haluan tilata keiton. Haluan tilata keiton. Tilasimme 2 pizzaa kotiin. Tilasimme 2 pizzaa kotiin. Oletko valmis tilaamaan? Oletko valmis tilaamaan? Tarjoilla. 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 Tarjoilija tarjoilee ruoan nopeasti. Tarjoilija tarjoilee ruoan nopeasti. Tässä ravintolassa tarjoillaan lounasta kello 11 alkaen. Tässä ravintolassa tarjoillaan lounasta kello 11 alkaen. Kahvi tarjoillaan pienen kakun kanssa. Kahvi tarjotaan pienen kakun kanssa. Tarjoilija. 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 Tarjoilija on erittäin ystävällinen. Tarjoilija on erittäin ystävällinen. Tarjoilija ottaa tilauksemme. Tarjoilija ottaa tilauksemme. Kysyn tarjoilijalta päivän annoksesta. Kysyn tarjoilijalta päivän annoksesta. Pöytä. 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 Varaan pöydän 2 hengelle. Varaan pöydän 2 hengelle. Pöydällä on ruokalistat ja lasit. Pöydällä on ruokalistat ja lasit. Istumme ikkunan vieressä olevassa pöydässä. Istumme ikkunan vieressä olevassa pöydässä. Varata. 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 Varasimme pöydän etukäteen. Varasimme pöydän etukäteen. Haluan varata pöydän perjantai-illaksi. Haluan varata pöydän perjantai-illaksi. Pöytä kannattaa varata viikonloppuna. Pöytä kannattaa varata viikonloppuna. Lasku. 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 Saisinko laskun, kiitos? Saisinko laskun, kiitos? Maksamme laskun yhdessä. Maksamme laskun yhdessä. Laskussa oli pieni virhe. Laskussa oli pieni virhe. Maistaa. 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 Maista tätä kakkua. Maista tätä kakkua. Haluan maistaa suomalaista ruokaa. Haluan maistaa suomalaista ruokaa. Maistoin keittoa
ennen kuin lisäsin suolaa. Maistoin keittoa ennen kuin lisäsin suolaa. Herkullinen. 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 Kala oli todella herkullista. Kala oli todella herkullista. Tämä keitto näyttää herkulliselta. Tämä keitto näyttää herkulliselta. Äitini tekee herkullista ruokaa. Äitini tekee herkullista ruokaa. Nälkä. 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 Minulla on kova nälkä. Minulla on kova nälkä. Lapsille tuli nälkä pitkän matkan jälkeen. Lapsille tuli nälkä pitkän matkan jälkeen. Syön voileipän, koska minulla on nälkä. Syön voileipän, koska minulla on nälkä. Työpaikalla. Työpaikka. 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 Työpaikkani on lähellä kotia. Työpaikkani on lähellä kotia. Menemme työpaikalle bussilla. Menemme työpaikalle bussilla. Työpaikalla on hyvä ilmapiiri. Työpaikalla on hyvä ilmapiiri. Työntekijä. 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 Yrityksessä on 100 työntekijää. Yrityksessä on 100 työntekijää. Uusi työntekijä aloittaa maanantaina. Uusi työntekijä aloittaa maanantaina. Työntekijät pitävät tauon kello 12. Työntekijät pitävät tauon kello 12. Työnantaja. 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 Työnantaja järjestää koulutuksen. Työnantaja järjestää koulutuksen. Työnantaja maksaa palkan kerran kuukaudessa. Työnantaja maksaa palkan kerran kuukaudessa. Kysyin asiasta työnantajaltani. Kysyin asiasta työnantajaltani. Työsopimus. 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 Allekirjoitin työsopimuksen eilen. Allekirjoitin työsopimuksen eilen. Työsopimuksessa lukee työaika ja palkka. Työsopimuksessa lukee työaika ja palkka. Luen työsopimuksen huolellisesti ennen allekirjoittamista. Luen työsopimuksen huolellisesti ennen allekirjoittamista. Palkka. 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 Palkka maksetaan kuukauden lopussa. Palkka maksetaan kuukauden lopussa. Saan palkan pankkitililleni.
Saan palkan pankkitililleni. Hän on tyytyväinen palkkaansa. Hän on tyytyväinen palkkaansa. Työaika. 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 Työaikani alkaa kello 8. Työaikani alkaa kello 8. Minun työaikani on 7 tuntia päivässä. Minun työaikani on 7 tuntia päivässä. Joustava työaika helpottaa arkea. Joustava työaika helpottaa arkea. Kokous. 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 Meillä on kokous aamulla. Meillä on kokous aamulla. Kokous alkaa kello 9. Kokous alkaa kello 9. Keskustelimme uudesta projektista kokouksessa. Keskustelimme uudesta projektista kokouksessa. Tehtävä. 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 Tämä tehtävä on tärkeä. Tämä tehtävä on tärkeä. Teen tehtävän ennen lounasta. Teen tehtävän ennen lounasta. Esimies antoi minulle uuden tehtävän. Esimies antoi minulle uuden tehtävän. Vastuu. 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 Minulla on paljon vastuuta työssäni. Minulla on paljon vastuuta työssäni. Hänen vastuullaan on asiakaspalvelu. Hänen vastuullaan on asiakaspalvelu. Kaikilla työntekijöillä on omat vastuunsa. Kaikilla työntekijöillä on omat vastuunsa. Kokemus. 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 Hänellä on paljon työkokemusta. Hänellä on paljon työkokemusta. Sain hyvää kokemusta sesätyöstä. Sain hyvää kokemusta kesätyöstä. Tämä työ vaatii aikaisempaa kokemusta. Tämä työ vaatii aikaisempaa kokemusta. Taito. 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 Suomen kielen taito ottaa työnhaussa. Suomen kielen taito auttaa työnhaussa. Tietokonetaidot ovat tärkeitä tässä työssä. Tietokonetaidot ovat tärkeitä tässä työssä. Haluan kehittää ammatillisia taitojani. Haluan kehittää ammatillisia taitojani. Ansaita. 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 Haluan ansaita enemmän rahaa. Haluan ansaita enemmän rahaa. Hän ansaitsee 2000 euroa kuukaudessa. Hän ansaitsee 2000 euroa kuukaudessa. Opiskelija voi ansaita rahaa osa-aikatyössä. Opiskelija voi ansaita rahaa osa-aikatyössä. Johtaa. Johtaa.
johtaa. Hän johtaa pientä tiimiä. Hän johtaa pientä tiimiä. Esimies johtaa kokousta. Esimies johtaa kokousta. Yritystä johtaa kokenut johtaja. Yritystä johtaa kokenut johtaja. Yhteistyö. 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 Hyvä yhteistyö on tärkeää. Hyvä yhteistyö on tärkeää. Teemme yhteistyötä toisen yrityksen kanssa. Teemme yhteistyötä toisen yrityksen kanssa. Yhteistyö sujui hyvin koko projektin ajan. Yhteistyö sujui hyvin koko projektin ajan. Työtön. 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 Hän oli työtön 3 kuukautta. Hän oli työtön 3 kuukautta. Työtön voi hakea apua työnhakuun. Työtön voi hakea apua työnhakuun. Jäin työttömäksi viime vuonna. Jäin työttömäksi viime vuonna. Toimistossa. Toimisto. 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 Työskentelen toimistossa maanantaista perjankaihin. Työskentelen toimistossa maanantaista perjantaihin. Toimisto sijaitsee kaupungin keskustassa. Toimisto sijaitsee kaupungin keskustassa. Toimistossa on rauhallista aamuisin. Toimistossa on rauhallista aamuisin. Tietokone. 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 Tietokoneeni toimii hyvin. Tietokoneeni toimii hyvin. Käytän tietokonetta joka päivä töissä. Käytän tietokonetta joka päivä töissä. Sammutan tietokoneen työpäivän päätteeksi. Sammutan tietokoneen työpäivän päätteeksi. Näyttö. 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 Näyttö on liian kirkas. Näyttö on liian kirkas. Tietokoneessa on suuri näyttö. Tietokoneessa on suuri näyttö. Katson näyttöä monta tuntia päivässä. Katson näyttöä monta tuntia päivässä. Näppäimistö. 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 Uusi näppäimistö on hiljainen. Uusi näppäimistö on hiljainen. Kirjoitan raportin näppäimistöllä. Kirjoitan raportin näppäimistöllä. Näppäimistö pitää puhdistaa säännöllisesti. Näppäimistö pitää puhdistaa säännöllisesti. Hiiri. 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 Hiiri ei toimi kunnolla. Hiiri ei toimi kunnolla. Käytän hiirtä tiedoston avaamiseen. Käytän hiirtä tiedoston avaamiseen. Tarvitsen uuden hiiren tietokoneelleni.
Tarvitsen uuden hiiren tietokoneelleni. Tiedosto. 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 Tallensin tiedoston työpöydälle. Tallensin tiedoston työpöydälle. En löydä oikeaa tiedostoa. En löydä oikeaa tiedostoa. Lähetän tiedoston sähköpostilla. Lähetän tiedoston sähköpostilla. Kansio. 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 Asiakirjat ovat tässä kansiossa. Asiakirjat ovat tässä kansiossa. Loin uuden kansion projektia varten. Loin uuden kansion projektia varten. Tallenna kaikki kuvat samaan kansioon. Tallenna kaikki kuvat samaan kansioon. Tulostin. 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 Tulostin tarvitsee lisää paperia. Tulostin tarvitsee lisää paperia. Tulostin on toimiston nurkassa. Tulostin on toimiston nurkassa. Tämä tulostin voi tulostaa myös värikuvia. Tämä tulostin voi tulostaa myös värikuvia. Tulostaa. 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 Voisitko tulostaa tämän raportin? Voisitko tulostaa tämän raportin? Tulostan asiakirjan ennen kokousta. Tulostan asiakirjan ennen kokousta. Hän tulosti 3 sivua tekstiä. Hän tulosti 3 sivua tekstiä. Tallentaa. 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 Muista tallentaa työsi. Muista tallentaa työsi. Tallennan tiedoston tietokoneelle. Tallennan tiedoston tietokoneelle. Hän unohti tallentaa muutokset. Hän unohti tallentaa muutokset. Lähettää. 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 Lähetän sähköpostin iltapäivällä. Lähetän sähköpostin iltapäivällä. Voitko lähettää tiedoston minulle? Voitko lähettää tiedoston minulle? Esimies lähetti meille uudet työohjeet. Esimies lähetti meille uudet työohjeet. Vastaanottaa. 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 Vastaanotin tärkeän viestin aamulla. Vastaanotin tärkeän viestin aamulla. Toimisto vastaanottaa asiakkaita arkisin. Toimisto vastaanottaa asiakkaita arkisin. Vastaanotin sähköpostin uudesta kokouksesta. Vastaanotin sähköpostin uudesta kokouksesta. Asiakirja. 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 Tämä asiakirja pitää allekirjoittaa. Tämä asiakirja pitää allekirjoittaa.
Luen asiakirjan huolellisesti. Luen asiakirjan huolellisesti. Kaikki tärkeät asiakirjat ovat kansiossa. Kaikki tärkeät asiakirjat ovat kansiossa. Sähköposti. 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 Sain uuden sähköpostin esimieheltä. Sain uuden sähköpostin esimieheltä. Luen sähköpostit joka aamu. Luen sähköpostit joka aamu. Kirjoitin asiakkaalle lyhyen sähköpostin. Kirjoitin asiakkaalle lyhyen sähköpostin. Esimies. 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 Esimieheni auttaa aina tarvittaessa. Esimieheni auttaa aina tarvittaessa. Esimies järjestää kokouksen huomenna. Esimies järjestää kokouksen huomenna. Kysyin esimieheltä neuvoa. Kysyin esimieheltä neuvoa. Terveyskeskuksessa. Terveyskeskus. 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 Menen terveyskeskukseen aamulla. Menen terveyskeskukseen aamulla. Terveyskeskus on lähellä kotiani. Terveyskeskus on lähellä kotiani. Soitin terveyskeskukseen ja pyysin apua. Soitin terveyskeskukseen ja pyysin apua. Ajanvaraus. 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 Tein ajanvarauksen verkossa. Tein ajanvarauksen verkossa. Ajanvarauseni on huomenna kello 10. Ajanvaraukseni on huomenna kello 10. Voinko muuttaa ajanvaraustani? Voinko muuttaa ajanvaraustani? Lääkäri. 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 Lääkäri tutkii minut tänään. Lääkäri tutkii minut tänään. Lääkäri kysyi oireistani. Lääkäri kysyi oireistani. Minulla on aika lääkärillä iltapäivällä. Minulla on aika lääkärille iltapäivällä. Hoitaja. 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 Hoitaja mittaa verenpaineeni. Hoitaja mittaa verenpaineeni. Hoitaja antoi minulle hyviä ohjeita. Hoitaja antoi minulle hyviä ohjeita. Keskustelin oireistani hoitajan kanssa. Keskustelin oireistani hoitajan kanssa. Oire. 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 Minulla on flunssan oireita. Minulla on flunssan oireita. Milloin oireet alkoivat? Milloin oireet alkoivat? Oireet pahenevat yleensä illalla. Oireet pahenevat yleensä illalla. Kipu. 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 Minulla on kovaa kipua selässä. Minulla on kovaa kipua selässä. Kipu alkoi eilen illalla. Kipu alkoi eilen illalla.
Tämä lääke helpottaa kipua. Tämä lääke helpottaa kipua. Kuume. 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 Lapsella on korkea kuume. Lapsella on korkea kuume. Mittasin lämpöni aamulla. Mittasin lämpöni aamulla. Kuume laski yön aikana. Kuume laski yön aikana. Öskä. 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 Öskä on kestänyt viikon. Öskä on kestänyt viikon. Minulla on kuiva öskä. Minulla on kuiva öskä. Öskä pahenee öisin. Öskä pahenee öisin. Flunssa. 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 Luulen, että minulla on flunssa. Luulen, että minulla on flunssa. Jäin kotiin flunssan takia. Jäin kotiin flunssan takia. Flunssa kestää usein muutaman päivän. Flunssa kestää usein muutaman päivän. Lääke. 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 Tämä lääke vaikuttaa nopeasti. Tämä lääke vaikuttaa nopeasti. Otan lääkkeen 2 kertaa päivässä. Otan lääkkeen 2 kertaa päivässä. Lääkäri määräsi minulle uuden lääkkeen. Lääkäri määräsi minulle uuden lääkkeen. Apteekki. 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 Haen lääkkeet apteekista. Hain lääkkeet apteekista. Apteekki sulkeutuu kello 6. Apteekki sulkeutuu kello 6. Kysyin apteekista neuvoa. Kysyin apteekista neuvoa. Tutkimus. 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 Tutkimus kestää noin 20 minuuttia. Tutkimus kestää noin 20 minuuttia. Lääkäri lähetti minut tutkimukseen. Lääkäri lähetti minut tutkimukseen. Tutkimuksen tulokset valmistuvat ensi viikolla. Tutkimuksen tulokset valmistuvat ensi viikolla. Toipua. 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 Toivon, että toivun pian. Toivon, että toivun pian. Hän toipuu sairaudesta kotona. Hän toipuu sairaudesta kotona. Toivuminen voi kestää muutaman viikon. Toipuminen voi kestää muutaman viikon. Sairastua. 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 Hän sairastui viime viikolla. Hän sairastui viime viikolla. Sairastuin flunssaan viikonloppuna. Sairastuin flunssaan viikonloppuna. Monet ihmiset sairastuvat talvella. Monet ihmiset sairastuvat talvella. Parantua. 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 Haava paranee hyvin.
Haava paranee hyvin. Toivon, että paranen pian. Toivon, että paranen pian. Hänen vointinsa parani muutamassa päivässä. Hänen vointinsa parani muutamassa päivässä. Liikkuminen kaupungissa. Liikenne. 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 Aamulla liikenne on vilkasta. Aamulla liikenne on vilkasta. Kaupungin keskustassa on paljon liikennettä. Kaupungin keskustassa on paljon liikennettä. Talvella liikenne voi olla hidasta. Talvella liikenne voi olla hidasta. Pysäkki. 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 Bussipysäkki on koulun vieressä. Bussipysäkki on koulun vieressä. Odotan bussia pysäkillä. Odotan bussia pysäkillä. Jään pois seuraavalla pysäkillä. Jään pois seuraavalla pysäkillä. Asema. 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 Juna lähtee asemalta kello 8. Juna lähtee asemalta kello 8. Tapaan ystäväni asemalla. Tapaan ystäväni asemalla. Kävelemme hotellilta asemalle. Kävelemme hotellilta asemalle. Lippu. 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 Ostin lipun puhelimella. Ostin lipun puhelimella. Voinko ostaa lipun bussista? Voinko ostaa lipun bussista? Näytän lippuni kuljettajalle. Näytän lippuni kuljettajalle. Aikataulu. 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 Tarkistan aikataulun ennen lähtöä. Tarkistan aikataulun ennen lähtöä. Bussin aikataulu muuttuu ensi viikolla. Bussin aikataulu muuttuu ensi viikolla. Aikataulun mukaan juna saapuu kello 6. Aikataulun mukaan juna saapuu kello 6. Myöhästyä. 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 En halua myöhästyä töistä. En halua myöhästyä töistä. Myöhästyin aamulla bussista. Myöhästyin aamulla bussista. Kiirehditään, ettemme myöhästy junasta. Kiirehditään, ettemme myöhästy junasta. Saapua. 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 Bussi saapuu 5 minuutin kuluttua. Bussi saapuu 5 minuutin kuluttua. Juna saapui asemalle ajoissa. Juna saapui asemalle ajoissa. Saavumme Helsinkiin illalla. Saavumme Helsinkiin illalla. Vaihtaa. Vaihtaa. Vaihtaa.
Minun pitää vaihtaa bussia keskustassa. Minun pitää vaihtaa bussia keskustassa. Vaihdamme junaa Tampereella. Vaihdamme junaa Tampereella. Missä minun pitää vaihtaa metroa? Missä minun pitää vaihtaa metroa? Reitti. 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 Tämä on nopein reitti kotiin. Tämä on nopein reitti kotiin. Bussin reitti kulkee keskustan kautta. Bussin reitti kulkee keskustan kautta. Etsin sopivaa reittiä kartasta. Etsin sopivaa reittiä kartasta. Keskusta. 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 Työskentelen keskustassa. Työskentelen keskustassa. Bussi menee suoraan keskustaan. Bussi menee suoraan keskustaan. Kävelimme keskustasta rautatieasemalle. Kävelimme keskustasta rautatieasemalle. Matkustaja. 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 Matkustajia on paljon aamuisin. Matkustajia on paljon aamuisin. Matkustajat odottavat junaa asemalla. Matkustajat odottavat junaa asemalla. Jokaisella matkustajalla pitää olla lippu. Jokaisella matkustajalla pitää olla lippu. Myöhässä. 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 Bussi on tänään myöhässä. Bussi on tänään myöhässä. Saavuin kokoukseen 5 minuuttia myöhässä. Saavuin kokoukseen 5 minuuttia myöhässä. Juna oli puoli tuntia myöhässä. Juna oli puoli tuntia myöhässä. Suunta. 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 Missä suunnassa asema on? Missä suunnassa asema on? Bussi menee keskustan suuntaan. Bussi menee keskustan suuntaan. Kävelimme ensin väärään suuntaan. Kävelimme ensin väärään suuntaan. Kartta. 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 Katson karttaa puhelimesta. Katson karttaa puhelimesta. Kartta auttaa minua löytämään oikean reitin. Kartta auttaa minua löytämään oikean reitin. Voitko näyttää aseman kartalta? Voitko näyttää aseman kartalta? Opastaa. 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 Voisitko opastaa minut asemalle?
Voisitko opastaa minut asemalle? Poliisi opasti matkustajia oikealle pysäkille. Poliisi opasti matkustajia oikealle pysäkille. Hän opasti meidät keskustaan nopeinta reittiä. Hän opasti meidät keskustaan nopeinta reittiä. Pankissa. Pankki. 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 Käyn pankissa iltapäivällä. Käyn pankissa iltapäivällä. Pankki avautuu aamulla kello 9. Pankki avautuu aamulla kello 9. Haluan varata ajan pankkiin. Haluan varata ajan pankkiin. Tili. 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 Minulla on tili suomalaisessa pankissa. Minulla on tili suomalaisessa pankissa. Palkkani tulee tilille kuukauden lopussa. Palkkani tulee tilille kuukauden lopussa. Haluan avata uuden pankkitilin. Haluan avata uuden pankkitilille. Tilinumero. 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 Kirjoita tilinumero oikein. Kirjoita tilinumero oikein. Lähetän sinulle tilinumeroni viestillä. Lähetän sinulle tilinumeroni viestillä. Tarkista tilinumero ennen maksamista. Tarkista tilinumero ennen maksamista. Maksu. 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 Maksu näkyy huomenna tilillä. Maksu näkyy huomenna tilillä. Tämä maksu pitää hoitaa tänään. Tämä maksu pitää hoitaa tänään. Sain vahvistuksen onnistuneesta maksusta. Sain vahvistuksen onnistuneesta maksusta. Siirto. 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 Pankkisiirto voi kestää 1 pankkipäivän. Pankkisiirto voi kestää 1 pankkipäivän. Tein siirron toiselle tilille. Tein siirron toiselle tilille. Voinko peruuttaa tämän siirron? Voinko peruuttaa tämän siirron? Laina. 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 Hän hakee lainaa pankista. Hän hakee lainaa pankista. Tarvitsemme lainaa uuden asunnon ostamiseen. Tarvitsemme lainaa uuden asunnon ostamiseen. Pankki hyväksyi lainahakemukseni. Pankki hyväksyi lainahakemukseni. Korko. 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 Lainan korko on 3%. Lainan korko on 3%. Korko voi muuttua vuoden aikana. Korko voi muuttua vuoden aikana. Kysyimme pankilta lainan korosta. Kysymme pankilta lainan korosta. Nostaa. Nostaa. Nostaa.
Nostan rahaa pankkiautomaatista. Nostan rahaa pankkiautomaatista. Voinko nostaa tästä 100 euroa? Voinko nostaa tästä 100 euroa? Hän nosti käteistä ennen matkaa. Hän nosti käteistä ennen matkaa. Tallettaa. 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 Haluan tallettaa käteistä tililleni. Haluan tallettaa käteistä tililleni. Talletan rahaa säästötililleni joka kuukausi. Talletan rahaa säästötililleni joka kuukausi. Hän talletti tililleen 500 euroa. Hän talletti tililleen 500 euroa. Pankkiautomaatti. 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 Pankkiautomaatti on pankin vieressä. Pankkiautomaatti on pankin vieressä. Tämä pankkiautomaatti ei toimi tällä hetkellä. Tämä pankkiautomaatti ei toimi tällä hetkellä. Lähin pankkiautomaatti on kauppakeskuksessa. Lähin pankkiautomaatti on kauppakeskuksessa. Saldo. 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 Tarkistan saldon puhelimella. Tarkistan saldon puhelimella. Tilin saldo on nyt 100 euroa. Tilin saldo on nyt 100 euroa. Saldo ei riitä tämän laskun maksamiseen. Saldo ei riitä tämän laskun maksamiseen. Verkkopankki. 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 Maksoin laskun verkkopankissa. Maksoin laskun verkkopankissa. Käytän verkkopankkia melkein joka päivä. Käytän verkkopankkia melkein joka päivä. Verkkopankissa voi tarkistaa tilin saldon. Verkkopankissa voi tarkistaa tilin saldon. Tunnusluku. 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 Älä kerro tunnuslukuasi kenellekään. Älä kerro tunnuslukuasi kenellekään. Unohdin pankkikorttini tunnusluvun. Unohdin pankkikorttini tunnusluvun. Näppäide tunnusluku maksupäätteeseen. Näppäile tunnusluku maksupäätteeseen. Turvallinen. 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 Verkkopankkia on turvallista käyttää. Verkkopankkia on turvallista käyttää. Tämä maksutapa on nopea ja turvallinen. Tämä maksutapa on nopea ja turvallinen. Säilytä pankkitunnuksesi turvallisesti. Säilytä pankkitunnuksesi turvallisesti. Vahvistaa. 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 Vahvista maksusovelluksessa. Vahvista maksusovelluksessa.
Pankki vahvisti uuden tilini avaamisen. Pankki vahvisti uuden tilini avaamisen. Minun pitää vahvistaa henkilöityneni. Minun pitää vahvistaa henkilöisyyteni. Postissa ja virastossa. Posti. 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 Käyn postissa töiden jälkeen. Käyn postissa töiden jälkeen. Posti aukeaa aamulla kello 9 alta. Posti aukeaa aamulla kello 19. Minulle tuli tänään tärkeää postia. Minulle tuli tänään tärkeää postia. Paketti. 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 Paketti saapui tänään. Paketti saapui tänään. Haen paketin postista iltapäivällä. Haen paketin postista iltapäivällä. Paketti ei mahdu postilaatikkoon. Paketti ei mahdu postilaatikkoon. Kirje. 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 Lähetän kirjeen ystävälleni. Lähetän kirjeen ystävälleni. Sain kirjeen viranomaiselta. Sain kirjeen viranomaiselta. Laita kirje tähän kirjekuoreen. Laita kirje tähän kirjekuoreen. Lomake. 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 Täytä tämä lomakke huolellisesti. Täytä tämä lomakkeen huolellisesti. Voinko täyttää lomakkeen verkossa? Voinko täyttää lomakkeen verkossa? Lomakkeesta puuttuu allekirjoitus. Lomakkeesta puuttuu allekirjoitus. Hakemus. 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 Jätin hakemuksen eilen. Jätin hakemuksen eilen. Hakemuksen käsittely kestää 2 viikkoa. Hakemuksen käsittely kestää 2 viikkoa. Täytän hakemuksen tietokoneella. Täytän hakemuksen tietokoneella. Virasto. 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 Virasto on avoinna kello 4 asti. Virasto on avoinna kello 4 asti. Minulla on huomenna aika virastossa. Minulla on huomenna aika virastossa. Virasto sijaitsee kaupungin keskustassa. Virasto sijaitsee kaupungin keskustassa. Viranomainen. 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 Viranomainen pyysi lisätietoja. Viranomainen pyysi lisätietoja. Viranomainen tarkistaa hakemuksen. Viranomainen tarkistaa hakemuksen. Sain viranomaiselta tärkeän viestin. Sain viranomaiselta tärkeän viestin. Vuoronumero. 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 Ota vuoronumero sisäänkäynniltä. Ota vuoronumero sisäänkäynniltä. Vuoronumeroni on 25. Vuoronumeroni on 25.
Odota, kunnes vuoronumerosi näkyy näytöllä. Odota, kunnes vuoronumerosi näkyy näytöllä. Vuoro. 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 Nyt on minun vuoroni. Nyt on minun vuoroni. Odotin vuoroani noin puoli tuntia. Odotin vuoroani noin puoli tuntia. Seuraavaksi on sinun vuorosi. Seuraavaksi on sinun vuorosi. Allekirjoitus. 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 Tarvitsen allekirjoituksen tähän asiakirjaan. Tarvitsen allekirjoituksen tähän asiakirjaan. Allekirjoitus puuttuu lomakkeesta. Allekirjoitus puuttuu lomakkeesta. Allekirjoita sivun alareunaan. Allekirjoita sivun alareunaan. Henkilökortti. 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 Näytä henkilökorttisi, kiitos. Näytä henkilökorttisi, kiitos. Henkilökorttini on voimassa vielä 2 vuotta. Henkilökorttini on voimassa vielä 2 vuotta. Ota henkilökorttisi mukaan tapaamiseen. Ota henkilökorttisi mukaan tapaamiseen. Todistus. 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 Tarvitsen opiskelutodistuksen. Tarvitsen opiskelutodistuksen. Sain todistuksen koululta sähköpostitse. Sain todistuksen koulusta sähköpostitse. Liitä todistus hakemukseen. Liitä todistus hakemukseen. Toimittaa. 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 Toimitan asiakirjat huomenna. Toimitan asiakirjat huomenna. Voit toimittaa lomakkeen sähköpostitse. Voit toimittaa lomakkeen sähköpostitse. Posti toimittaa paketin kotiini. Posti toimittaa paketin kotiini. Hyväksyä. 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 Hakemus hyväksyttiin nopeasti. Hakemus hyväksyttiin nopeasti. Viranomainen hyväksyi hakemuksen. Viranomainen hyväksyi hakemuksen. Toivon, että hakemukseni hyväksytään. Toivon, että hakemukseni hyväksytään. Hylätä. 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 Hakemusta ei hylätty. Hakemusta ei hylätty. Viranomainen voi hylätä puutteellisen hakemuksen. Viranomainen voi hylätä puutteellisen hakemuksen. Hakemus hylättiin, koska siitä puuttui tarvittava todistus. Hakemus hylättiin, koska siitä puuttui tarvittava todistus. Opiskelu ja oppiminen. Opiskelija. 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 Olen opiskelija suomalaisessa koulussa. Olen opiskelija suomalaisessa koulussa. Opiskelijat tekevät tehtäviä luokassa. Opiskelijat tekevät tehtäviä luokassa. Uusi opiskelija aloittaa kurssin maanantaina.
Uusi opiskelija aloittaa kurssin maanantaina. Opettaja. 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 Opettaja selittää asian hyvin. Opettaja selittää asian hyvin. Kysyn opettajalta neuvoa. Kysyn opettajalta neuvoa. Opettaja antaa meille kotitehtäviä. Opettaja antaa meille kotitehtäviä. Kurssi. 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 Käyn suomen kielen kurssilla. Käyn suomen kielen kurssilla. Kurssi kestää 3 kuukautta. Kurssi kestää 3 kuukautta. Ilmoittauduin uudelle kurssille eilen. Ilmoittauduin uudelle kurssille eilen. Oppitunti. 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 Oppitunti alkaa kello 9. Oppitunti alkaa kello 9. Tämän päivän oppitunti oli kiinnostava. Tämän päivän oppitunti oli kiinnostava. Opimme paljon uusia sanoja oppituntilla. Opimme paljon uusia sanoja oppitunnilla. Koe. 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 Minulla on koe ensi viikolla. Minulla on koe ensi viikolla. Luen kokeeseen joka ilta. Luen kokeeseen joka ilta. Koe oli vaikea, mutta sain hyvän arvosanan. Koe oli vaikea, mutta sain hyvän arvosanan. Harjoitus. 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 Teen harjoituksen kotona. Teen harjoituksen kotona. Tämä harjoitus auttaa minua oppimaan kielioppia. Tämä harjoitus auttaa minua oppimaan kielioppia. Opettaja antoi meille 3 uutta harjoitusta. Opettaja antoi meille 3 uutta harjoitusta. Sanasto. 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 Opettelen uutta sanastoa joka päivä. Opettelen uutta sanastoa joka päivä. Tämän kappaleen sanasto on melko helppoa. Tämän kappaleen sanasto on melko helppo. Kirjoitan uudet sanat vihkoon. Kirjoitan uudet sanat vihkoon. Kielioppi. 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 Suomen kielioppi on mielenkiintoinen. Suomen kielioppi on mielenkiintoinen. Harjoittelen kielioppia joka viikko. Harjoittelen kielioppia joka viikko. Tämä kielioppiasia on minulle vielä vaikea. Tämä kielioppiasia on minulle vielä vaikea. Ääntäminen. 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 Ääntäminen paranee harjoittelemalla. Ääntäminen paranee harjoittelemalla. Suomen ääntäminen on melko selkeää. Suomen ääntäminen on melko selkeää.
Harjoittelen ääntämistä kuuntelemalla ja toistamalla. Harjoittelen ääntämistä kuuntelemalla ja toistamalla. Muistaa. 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 Muistan tämän uuden sanan. Muistan tämän uuden sanan. Muista tehdä kotitehtävä tänään. Muista tehdä kotitehtävä tänään. En aina muista kaikkia uusia sanoja. En aina muista kaikkia uusia sanoja. Unohtaa. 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 Unohdin tehdä kotitehtävän. Unohdin tehdä kotitehtävän. Älä unohda ottaa kirjaa mukaan. Älä unohda ottaa kirjaa mukaan. Unohdan joskus vaikean sanan merkityksen. Unohdan joskus vaikean sanan merkityksen. Oppia. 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 Haluan oppia puhumaan suomea hyvin. Haluan oppia puhumaan suomea hyvin. Opin uusia sanoja joka päivä. Opin uusia sanoja joka päivä. Suomea oppii parhaiten harjoittelemalla säännöllisesti. Suomea oppii parhaiten harjoittelemalla säännöllisesti. Harjoittella. Harjoitella. Harjoittella. Harjoittelen puhumista ystäväni kanssa. Harjoittelen puhumista ystäväni kanssa. Harjoittelemme uusia sanoja oppitunnilla. Harjoittelemme uusia sanoja oppitunnilla. Haluan harjoitella enemmän suomen ääntämistä. Haluan harjoitella enemmän suomen ääntämistä. Kysyä. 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 Kysyn opettajalta apua. Kysyn opettajalta apua. Voinko kysyä yhden kysymyksen? Voinko kysyä yhden kysymyksen? Opiskelija kysyi opettajalta sanan merkitystä. Opiskelija kysyi opettajalta sanan merkitystä. Vastata. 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 Opiskelijat vastaavat kysymyksiin. Opiskelijat vastaavat kysymyksiin. Yritän vastata opettajan kysymykseen. Yritän vastata opettajan kysymykseen. Hän vastasi oikein kaikkiin kysymyksiin. Hän vastasi oikein kaikkiin kysymyksiin. Sää ja vuoden ajat. Kevät. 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 Kevät alkaa maaliskuussa. Kevät alkaa maaliskuussa. Keväällä lumi sulaa nopeasti. Keväällä lumi sulaa nopeasti. Pidän keväästä, koska päivät pitenevät.
Pidän keväästä, koska päivät pitenevät. Kesä. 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 Kesällä päivät ovat pitkiä. Kesällä päivät ovat pitkiä. Vietämme kesällä paljon aikaa ulkona. Vietämme kesällä paljon aikaa ulkona. Ensi kesänä matkustamme Lappiin. Ensi kesänä matkustamme Lappiin. Syksy. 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 Syksyllä lehdet muuttuvat keltaisiksi. Syksyllä lehdet muuttuvat keltaisiksi. Syksy on usein viileä ja sateinen. Syksy on usein viileä ja sateinen. Aloitan uuden kurssin ensi syksynä. Aloitan uuden kurssin ensi syksynä. Talvi. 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 Talvella sataa usein lunta. Talvella sataa usein lunta. Suomen talvi voi olla pitkä ja kylmä. Suomen talvi voi olla pitkä ja kylmä. Lapset hiihtävät koulussa talvella. Lapset hiihtävät koulussa talvella. Auringonpaiste. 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 Auringonpaiste tekee minut iloiseksi. Auringonpaiste tekee minut iloiseksi. Nautimme auringonpaisteesta puistossa. Nautimme auringonpaisteesta puistossa. Auringonpaiste lämmittää talon seinää. Auringonpaiste lämmittää talon seinää. Pilvinen. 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 Tänään on pilvinen päivä. Tänään on pilvinen päivä. Aamulla oli pilvistä, mutta nyt aurinko paistaa. Aamulla oli pilvistä, mutta nyt aurinko paistaa. Huomenna sää on pilvinen ja viileä. Huomenna sää on pilvinen ja viileä. Sumu. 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 Aamulla oli paksu sumu. Aamulla oli paksu sumu. Sumun takia oli vaikea nähdä tietä. Sumun takia oli vaikea nähdä tietä. Sumu hävisi ennen puolta päivää. Sumu hävisi ennen puolta päivää. Ukkonen. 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 Illalla tulee ukkonen. Illalla tulee ukkonen. Ukkosen aikana sataa usein rankasti. Ukkosen aikana sataa usein rankasti. Lapsi pelkää ukkosta. Lapsi pelkää ukkosta. Myrsky. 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 Myrsky kaatoi monta puuta. Myrsky kaatoi monta puuta. Kova myrsky alkoi yöllä. Kova myrsky alkoi yöllä. Emme lähteneet ulos myrskyn takia. Emme lähteneet ulos myrskyn takia. Liukas.
Liukas. Liukas. Tie on liukas talvella. Tie on liukas talvella. Ole varovainen, koska lattia on liukas. Ole varovainen, koska lattia on liukas. Aamulla kadut olivat jäisiä ja liukkaita. Aamulla kadut olivat jäisiä ja liukkaita. Kastua. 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 Kastuin sateessa. Kastuin sateessa. Ota sateenvarjo, ettet kastu. Ota sateenvarjo, ettet kastu. Vaatteeni kastuivat kokonaan. Vaatteeni kastuivat kokonaan. Palella. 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 Palelen ilman takkia. Palelen ilman takkia. Minua paleltaa, koska ulkona on kylmä. Minua paleltaa, koska ulkona on kylmä. Lapsia paleli bussipysäkillä. Lapsia paleli bussipysäkillä. Lämmittää. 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 Aurinko lämmittää ilmaa. Aurinko lämmittää ilmaa. Lämmitän ruokaa mikroaaltouunissa. Lämmitän ruokaa mikroaaltouunissa. Takka lämmittää olohuonetta talvella. Takka lämmittää olohuonetta talvella. Ennuste. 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 Sääennuste lupaa sadetta. Sääennuste lupaa sadetta. Katson huomisen ennusteen puhelimesta. Katson huomisen ennusteen puhelimesta. Ennusteen mukaan viikonloppuna on aurinkoista. Ennusteen mukaan viikonloppuna on aurinkoista. Aste. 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 Tänään on 20 astetta. Tänään on 20 astetta. Aamulla oli 5 astetta pakkasta. Aamulla oli 5 astetta pakkasta. Huomenna lämpötila nousee 10 asteeseen. Huomenna lämpötila nousee 10 asteeseen. Vapaa-aika ja harrastukset. Harrastus. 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 Musiikki on minulle tärkeä harrastus. Musiikki on minulle tärkeä harrastus. Minulla on monta harrastusta. Minulla on monta harrastusta. Uuden harrastuksen kautta voi saada uusia ystäviä. Uuden harrastuksen kautta voi saada uusia ystäviä. Vapaa-aika. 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 Luen kirjoja vapaa-ajalla. Luen kirjoja vapaa-ajalla. Vapaa-ajalla tapaan usein ystäviäni. Vapaa-ajalla
Tapaan usein ystäviäni. Minulla on enemmän vapaa-aikaa viikonloppuisin. Minulla on enemmän vapaa-aikaa viikonloppuisin. Kirja. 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 Tämä kirja on erittäin kiinnostava. Tämä kirja on erittäin kiinnostava. Lainasin kirjan kirjastosta. Lainasin kirjan kirjastosta. Luen kirjaa ennen nukkumaan menoa. Luen kirjaa ennen nukkumaan menoa. Musiikki. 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 Kuuntelen musiikkia joka päivä. Kuuntelen musiikkia joka päivä. Pidän rauhallisesta musiikista. Pidän rauhallisesta musiikista. Musiikki auttaa minua rentoutumaan. Musiikki auttaa minua rentoutumaan. Elokuva. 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 Katsoimme eilen hyvän elokuvan. Katsoimme eilen hyvän elokuvan. Tämä elokuva kestää 2 tuntia. Tämä elokuva kestää 2 tuntia. Menemme katsomaan elokuvaa viikonloppuna. Menemme katsomaan elokuvaa viikonloppuna. Valokuvaus. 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 Valokuvaus on uusi harrastukseni. Valokuvaus on uusi harrastukseni. Pidän luontokuvauksesta. Pidän luontokuvauksesta. Valokuvaus on hauskaa matkoilla. Valokuvaus on hauskaa matkoilla. Ulkoilla. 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 Tykkään ulkoilla iltaisin. Tykkään ulkoilla iltaisin. Ulkoilemme usein koko perheen kanssa. Ulkoilemme usein koko perheen kanssa. Talvillakin on hyvä ulkoilla joka päivä. Talvellakin on hyvä ulkoilla joka päivä. Retki. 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 Teimme sunnuntaina retken järvelle. Teimme sunnuntaina retken järvelle. Otan eväät mukaan retkelle. Otan eväät mukaan retkelle. Ensi viikonloppuna teemme retken metsään. Ensi viikonloppuna teemme retken metsään. Pyöräillä. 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 Pyöräilen sesällä töihin. Pyöräilen kesällä töihin. Lapset pyöräilevät koulun jälkeen. Lapset pyöräilevät koulun jälkeen. Tykkään pyöräillä järven ympäri. Tykkään pyöräillä järven ympäri. Uida. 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 Lapset uivat järvessä. Lapset uivat järvessä. Käyn uimassa 2 kertaa viikossa. Käyn uimassa 2 kertaa viikossa. Kesällä on mukava uida ulkona.
Kesällä on mukava uida ulkona. Lenkki. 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 Käyn lenkillä aamuisin. Käyn lenkillä aamuisin. Käyn lyhyellä lenkillä työpäivän jälkeen. Käyn lyhyellä lenkillä työpäivän jälkeen. Menemme yhdessä puistoon lenkille. Menemme yhdessä puistoon lenkille. Liikunta. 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 Liikunta tekee hyvää terveydelle. Liikunta tekee hyvää terveydelle. Yritän harrastaa liikuntaa 3 kertaa viikossa. Yritän harrastaa liikuntaa 3 kertaa viikossa. Säännöllinen liikunta auttaa jaksamaan arjessa. Säännöllinen liikunta auttaa jaksamaan arjessa. Rentoutua. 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 Haluan rentoutua viikonloppuna. Haluan rentoutua viikonloppuna. Rentoudun usein kuuntelemalla musiikkia. Rentoudun usein kuuntelemalla musiikkia. Pitkän työpäivän jälkeen on hyvä rentoutua. Pitkän työpäivän jälkeen on hyvä rentoutua. Kiinnostava. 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 Suomen historia on kiinnostava. Suomen historia on kiinnostava. Luin lomalla kiinnostavan kirjan. Luin lomalla kiinnostavan kirjan. Tämä elokuva näyttää kiinnostavalta. Tämä elokuva näyttää kiinnostavalta. Viettää. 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 Vietämme aikaa yhdessä perheenä. Vietämme aikaa yhdessä perheenä. Vietän viikonlopun kotona. Vietän viikonlopun kotona. He viettivät kesäloman Suomessa. He viettivät kesäloman Suomessa. Luonto ja retkeily. Polku. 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 Tämä polku vie järvelle. Tämä polku vie järvelle. Kävellemme kapeaa polkua pitkin. Kävelemme kapeaa polkua pitkin. Metsäpolku on märkä sateen jälkeen. Metsäpolku on märkä sateen jälkeen. Nuotio. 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 Sytytimme nuotion illalla. Sytytimme nuotion illalla. Istuimme nuotion ympärillä. Istuimme nuotion ympärillä. Nuotiolla paistettiin makkaraa. Nuotiolla paistettiin makkaraa. Teltta. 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 Nukuimme teltassa 2 yötä. Nukuimme teltassa 2 yötä. Pystytimme teltan järven lähelle. Pystytimme teltan järven lähelle.
Teltta suojaa meitä sateelta. Teltta suojaa meitä sateelta. Makuupussi. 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 Makuupussi pitää minut lämpimänä. Makuupussi pitää minut lämpimänä. Laitoin makuupussin telttaan. Laitoin makuupussin telttaan. Tarvitsen lämpimän makuupussin talvella. Tarvitsen lämpimän makuupussin talvella. Reppu. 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 Reppuni on melko raskas. Reppuni on melko raskas. Laitoin eväät reppuun. Laitoin eväät reppuun. Hän kantaa reppua selässään. Hän kantaa reppua selässään. Eväät. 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 Söimme eväät järven rannalla. Söimme eväät järven rannalla. Otin retkelle mukaan hyvät eväät. Otin retkelle mukaan hyvät eväät. Eväinä on leipää, hedelmiä ja mehua. Eväinä on leipää, hedelmiä ja mehua. Kompassi. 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 Kompassi näyttää oikean suunnan. Kompassi näyttää oikean suunnan. Otan kompassin mukaan metsään. Otan kompassin mukaan metsään. Hän osaa käyttää kompassia hyvin. Hän osaa käyttää kompassia hyvin. Vaellus. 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 Vaellus kesti koko päivän. Vaellus kesti koko päivän. Menemme viikonloppuna vaellukselle. Menemme viikonloppuna vaellukselle. Pitkä vaellus oli raskas, mutta mukava. Pitkä vaellus oli raskas, mutta mukava. Kiivetä. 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 Lapset kiipeävät kalliolle. Lapset kiipeävät kalliolle. Kiipesimme mäen päälle. Kiipesimme mäen päälle. En uskalla kiivetä korkeaan puuhun. En uskalla kiivetä korkeaan puuhun. Kerätä. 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 Keräsimme sieniä metsässä. Keräsimme sieniä metsässä. Lapset keräävät marjoja koriin. Lapset keräävät marjoja koriin. Meidän pitää kerätä roskat. Meidän pitää kerätä roskat. Ihailla. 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 Ihailimme kaunista maisemaa. Ihailimme kaunista maisemaa. Turistit ihailevat vanhaa kirkkoa. Turistit ihailevat vanhaa kirkkoa. Pysähdymme ihailemaan auringonlaskua. Pysähdyimme ihailemaan auringonlaskua.
Hiljaisuus. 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 Rakastan metsän hiljaisuutta. Rakastan metsän hiljaisuutta. Talossa oli täydellinen hiljaisuus. Talossa oli täydellinen hiljaisuus. Hiljaisuus auttaa minua rentoutumaan. Hiljaisuus auttaa minua rentoutumaan. Raikas. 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 Aamuilma on raikas. Aamuilma on raikas. Järven vesi tuntuu raikkaalta ja viileältä. Järven vesi tuntuu raikkaalta ja viileältä. Avasin ikkunan, koska halusin raikasta ilmaa. Avasin ikkunan, koska halusin raikasta ilmaa. Villieläin. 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 Näimme villieläimiä metsässä. Näimme villieläimiä metsässä. Karhu on suuri villieläin. Karhu on suuri villieläin. Villieläimiä ei saa ruokkia. Villieläimiä ei saa ruokkia. Roskaton. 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 Pidetään luonto roskattomana. Pidetään luonto roskattomana. Tämä ranta on puhdas ja roskaton. Tämä ranta on puhdas ja roskaton. Haluamme, että metsä pysyy roskattomana. Haluamme, että metsä pysyy roskattomana.